Moi kaikille sirroittain tosi pelailla monin peleissä, kun pelataan Hunger Gamesia Rassen kanssa. Moro! Moro! Kun pelataan Hunger Gamesia tosiaan. Hunger Games! Ei kuvattu äsken, me voitettiin se. Lol. Mä sain heti alkuun armia ja mä enchantasin ja sitä. Sait Iron Chestplatein. Ihan hyvin meni. Mikä mappi? Aztec Island. Ihan hyvä. Se on se sienimappi. Ei oo. Ai jaa, no mikä? Se on se linna kai. Ei kun niin se. Missä me voitettiin? Ai niin se, just se. Kait se. Niin, Tai sitten se on se mikä on siinä, missä on laavaa se spawni. Ei. Jompikumpi pitäisi olla. Joo, se on tää. Näytä tosta meidän taakke. Tonne. Mm. Mä otan tän vasemmanpuolisen tai yritän ottaa. Hyppi on valmiiksi, koska... Kivimekka. Ja sulle ase. Voi paska. Minkä sä sait? Minkä sä sait? Puukirven. No, ihan hyvä. Mä sain kompassin muuten. Jatketaan enemmän matkaa, koska sitten... Missä sä oot? Mä oon tässä, hei, sun takana, tässä. Ota tosta ase. Täk. Ei helvetti, mä en saanut sitä. No, ihan sama. Mä sain jossain vaiheessa jonkun toisen. Ei hemmetti. Tuolla on chesti. Mennään tossa. Mä otan tosta yhden. Joo, mä menen tähän. Mä sain kuitenkin puukirveen. Oi, mitä armoria. No olisiko sulla jotain mullekin? Ei hemmen, no oota. No on mulla itse. Oota. Olisiko tuolla sulle armoria? Mitä mä en ylety tohon? Ei hitto. Mitä? No annat ehkä se takaisin. Hei, mä katon missä lähin pelaaja. No tässä, mä näen jo tyypin. Mihin hittoon se nyt? Se on täällä. Joo. Se on tässä talossa, se meni taloon. Nyt se on niin dead. Noin, oliko sillä jotain kaveammalta? Itse asiassa oli. Oh, ei! Mun kivimekka perkelee! Anna se tänne! Ei ne olisi antanut. Tossa on sulle kengät. Hei, mulla on sulle itse asiassa parempi miakka. No, Tai ase. yeah. No lähdetään. Lähti ihan hyvin. Onko Älä. sulla ruokaa? Häh? Onko sun ruokaa? Ei yhtään. No okei, ota tosta, koska mä annan sulle. Täk. Mennään tänne. Seuraatko mua? Joo. Mennään tohon taloon. Täälläkin on chestplate. Ei kun chestplate. Ei, vaan siis tää... Tuossa on enchantti. En mä pysty sulle enchanttaa. Mulla on kivimekka. Onko? No mä sain veneen. Saartes 1. Onko sulla bovia? Ei oo. Hitsi, mulla olisi 6 arvia. No mulla on yksi nuoli sulle. Näitä vähän roskaa. Haluut sä? Vaik. Tossa. Oho, mä otin kaikki sun roskat, no. Ihan sama. Tuu. Tässä on enchantti. Joo, mä just enchanttasin siinä. Vittu, mä en saa itelle mitään. No mulla on 2 leveliä, mä en saa itelle mitään. Hei, täällä on... Mikä jätkä tää? Hei, tää on auki. Olisikohan täällä jotain? Hei, tossa ei ollutkaan. Bovi, nice! Nice. Sait bovin tälle. Mä träkkään tyypi. Oota, mistä? 141 blokkia tästä suoraan, eli about siellä rannalla. Oota, jo tässä on chest. Suppritroppi. Missä? No, tuu tästä ylös, mennään. Mä tiedän. Se suppli tulee aina niihin 4 eri juttuun spawnilla. Taas on hyvä. Tossa. Häh? Tossa on 1. Se suppli tuli tohon. Kato, et mitä siellä on. No, se tulee vasta jonkun ajan päästä. Tuossa on chesti.
Mulla on 10 Mihin se arvia. meni? Mihin se nyt oikein meni? Tässä. Mulla on 10 Ah, arvia. Joo. Oikeesti. Siptaile. Älä siinä. Toivottavasti sieltä tulisi jotain armoria vaikka sulle, koska sulla on tommoset... Älä. Älä nyt siihen jutun päälle mene. Joo. Aeromiekka. Tossa. Ja ota se tää. Minä ensin tää mun. Ok, saimme tän. Hmm? No Hyvä. niin, lähdetään enchanttaa. Paljon sulla on leveliä? No yksi. Tossa on enchantti. Monta leveli sulla on? 1. Mut mulla on ei kun ei ollut. Mä katsoin eka, mulla on levelipulloa tai niitä. Hei, täällä on jätkät. Joo. Missä? Mennään Joo, tossa. Siellä on kunnon mähinät. Me päästään sielläkään yhtä tiimiin. Varo, ettei ne anna turpia. No ai, nääkö? Se oli lähellä. Se oli vähän liiankin lähellä. Mennään tänne päin. Joo, back. Me tarvitaan... Hei, nyt tuu! Se toinen ton bananan tiimiläinen kuoli. No nyt lähetään. Mihinköhän se meni? Mulla on trackeri. Missä on lähin tyyppi? Tästä. 80. Elikkä se on siellä jossain. Näet se? En, mutta tästä se suoraan liikkuu. Nyt se meni tänne. Hei, jossain kuoli tuolla. Mennään sinne. Joo. Joo, se on tää. Joo, tossa. Se on Iron Chestplate. Se on toi Forest. Me ollaan ainut tiimi. Se tappoi ton banana. Päästään sen selkään. Mut se tietää, että ollaan sisässä. Oota, mä lataan tätä paremman chestplatea päälle. Nice. Ilmeisesti toi vähintään ehkä DM:ssä tapetaan. No joo. Hei, mä aloitan DM. Täällä on enää 2 tyyppiä. Uskotko, että voitetaan tää? Häh? Uskotko, että voitetaan tää? Mä lataan tää heti. Jos pitää Ok. voittaa. Mitä se on? En mä tiedä, venataan 35 sekkaa, niin DM alkaa, niin... Siellä ainakin rektataan se. Sillä oli kyllä aika apusikamat, eli aika hyvät. Sillä oli aika lailla yhtä hyvät kuin Ironfallit. No, kyllä me varmaan se rektataan. Meillä on hyvät miakat. Mulla tekee 6 ja sulla tekee 6,25. Hitto, kun mä tarvitsin 15 sekkaa DM. Mulla on 8 nuolta ja bovi. Mut entäs toi Cloudcrafti, tai toi? Vitsi, Jep, onko sekin on. Sekin pitää tappaa. Niin, mut onkohan se Dream? Se. Mut onkohan sillä hyvää kamaa? Ei hitto, mun lagaa. Eihän. Lagaa. Mullakin lagaa vähän. 6, Mulla on FPS 12. 2. Tapetaan tää! Oi. Takana! Tossa. Bro. Mä kuolin. Mä kuolin. Ei. Drop, miten mulla aina lähtee FPS noin paha? Ei. Mutta ei tällainen, tää oli ihan hyvä matsi. Mut jättäkää peukkuu tälle, jos tykkäsit ja jatkaa kanavan, niin se on ensi kertaa. Moro! Moro.